Huomenta! Kello on nyt 9:30 ja mä oon herännyt joskus 7 aikaa, joten joo. Ja me lähdetään joskus tunnin päästä, vähän alle. Ja tässä on nämä mun uudet hiukset, mutta sen te näette myöhemmin. Ja tähänkin videoon pakko sanoa se, että käyttäkää hanskoja. Tää on vielä se niin kuin puhtaampi käsi, joten näytetäänpäs nyt vielä tälleen päivän myöhemmin tätä toista kättä. Ja siis tää ei tosiaan ole niin paha, kun tää oli silloin eilen illalla. Joten muistakaa käyttää niitä hanskoja, please. Please. Ja jos te haluatte tietää, että millä värillä mä oon värjännyt niin tän, niin kannattaa katsoa se edellinen My Day, koska siinä sitten näette sen. Ja muutenkin sen päivän, se oli tosi kiva päivä. Mut joo, tänään tulee myös kiva päivä, ainakin mä toivon niin. Ja en mä nyt tiedä, mikä voisi mennä pieleen. Mut nyt mä voisin näyttää teille mun tämän päivän asun, koska mä jotenkin tykkään tästä ihan sikana itse. Ja tässä on mun tämän päivän asu. Hauska, me päästiin Google Mapsin karttaa. Tai semmonen auto niin meni meidän ohi, kun me otettiin, että valot vaihtuu. Erittäin hupaisa touhua tämmöinen. Nam Parina Pirttala on parasta. Siis kattokaa miten jännä kapselikone. Siis mitä ihmettä. En oo ikinä nähnyt tuommoista. Mikä toi on? Toikin on tommonen ihmeellinen. Tosi hassu. Erittäin hassu. Ui, toi näyttää niin hyvältä. Kattokaa mitä mä löysin! Kohta te saatte parempi laatuisia maideita, en kestä. Ja sitten kun mä menen sen reissuun, niin sitten saatte sieltä video, koska tämä mahdollistaa sen. En kestä. Oon niin happy. Me ollaan nyt matkalla syömään, niin mä oon siis niin onnellinen tosta mun kamerasta. Ja mikä hupaisinta, niin se meni. Tai siis siinä niinku kuvitteessa luki, että se on silitysrauta. Joten ei siinä. Silitysraudan hinnalla sitten mentiin. Mutta joo, nyt me mennään syömään. Ihan hirveä nälkä. Kauhea vessaita. Oh nam, sipurirenkaat, mankikkini. Tää on ihan paras hamppari täällä ikinä. Nyt vähän limppari ja dippi. No niin, nyt on ruuat syöty. Oli ihan sika hyvää. Nyt me vissiin lähdetään käymään tuossa viereisessä Stockmannissa ja jotain teemme. Mulla on tämmönen kiva kikkura täällä. No, pikkuvikoja. En tiedä mitä me teemme sen jälkeen, varmaan lähdetäänkö niinku keskustaan päin. Tiedättekö millä mä kuvaan tätä? Ihan kuulen mun uudella kameralla ja mä toivon, että mä oon muuten tarkka. Mä en yhtään tiedä. I hope it. Mutta joo, uudella kameralla kuvaan. Ja tässä on tää uusi paita, minkä mä ostin Monkista tänään. Ja joo, muuta mä en sitten vissiin ostanut kuin tän ja tän uuden kameran. Semmonen pikkujuttu vaan, että ostin uuden kameran. Mut mä en kestä, mä oon niin onnellinen. Ja tästä edes mä kuvaan mun kaikki maidet tällä. Mut joo. On niin onnellinen. Niin, ja siis tässä on mun uusi baby. Tässä näin. Tässähän on. Ja siis joo, tässä näkyy paremmin tää kauluspaita, minkä mä ostin. Ja siis tää maksoi 6 €. Ja tää kamera maksoi 80. Koska silitysraudan hinta best. Mutta mun pitää nyt tottua tähän pikkukaiffariin. Tässä näin mun vieressä, mun kädessä. En kestä, mä oon niin onnellinen. Ja siis, ette saanut videomateriaalia aikaisemmin, tai siis niin, koska mun kännykästä loppui tila. Ja siinä se syy, minkä takia mä jouduin ostamaan kameran, tai niin, että mä saisin sitten sieltä reissusta, kun mä lähden 2 viikon reissuun juhannuksena.
mä saan sieltä kuvattua videomateriaalia, niin mä tarvitsen kameran siihen, koska mä en saa niin kun, laitettua koneelle niitä matskuja. Joten saatte sieltäkin video. En kestä kuinka onnellinen mä oon tästä näin kamerastani. Ja joo, mä oon niin happy. Varmaan huomaatte sen kuinka onnellinen mä oon. Joo, nyt loppuhehkutus. Ja nyt mä menen katsomaan upeeta. Eli upeeta. Uutta päivää siis menen katsomaan. Aloitin siis sen uudestaan tossa jossain vaiheessa. Niin mä katon jokaisen jakson nyt uudestaan. Joten joo. Ja niin. Me nähdään taas sitten jossakin vaiheessa. Eikäs niin? Kaiffarit. Kaiffarit. Mut joo. Nyt mä lopetan tän intoilun ja menen jatkamaan UP:n kattomista. Kello on nyt 9. Herranjestas sentään mihin tää aika on mennyt. Se yksi pelailee tuossa vieressä. Mut joo, mä editoin nyt noi kummatkin videot. Eilisen sekä tän päivän maiteit. Herranjestas kun väsyttää. Mut joo, nyt mä jatkan UP:n kattomista ja mä toivon, että te kuulette mut ees jotenkin. Mut joo. Ei mut, moi! Kello on nyt 22.15 ja mä menen nyt nukkuun. Mä meinasin nukahtaa sohvalle. Sekunnissa laitoin hetkeksi pään tyynyyn ja meinasin heti nukahtaa, joten mä menen nyt nukkumaan niinku suorinta tietä. Mä toivon, että tykkäsit videosta. Mä toivon, että me nähdään ensi videossa. Ja siis moi moi! Ja toi sattuu mun nenää.